Moikka! Nyt mulla on niin paljon asiaa tässä, että mä en oikein tiedä, mistä aloittaisi. Todennäköisesti mä teen jokaisesta asiasta erikseen video. Mutta otetaan tälle videolle nyt siitä, kun mä puhuin, että tehtiin sellainen isompi hankinta, niin aivan oikein, muistaakseni Sinikka siellä oli jo kommentoinut, että kattoremonttia. Totta tosiaan. Navetan kattoremontti on nyt alkanut. Äijät lähti ilmeisesti syömään. Siinä 8 aikoihin tulivatten, ollaan puoles päivässä. Niin täällä on jo uusia peltejä. Sitten on purettua. Sitten on vielä tuolla pätkä noita vanhoja peltejä. Että ne tekee niinku tollasissa pätkissä sen. Ja homma on minun mielestä edennyt niin joutuisaa, että todennäköisesti ne saa tämän lappeen tänään tehtyä. Vanhat pellit on siististi laitettu tuohon noille trukkilavoille, että ihan siistiä hommaa näyttävät tekevän senkin puolesta. Tosiaan noi kattopellit tuli viime viikon perjantaina ja nyt ollaan siis 18. päivä. Siellä on sitten jo toi päätypeltikin laitettu ja tohon, kun on sitten tuossa oven edestä lippaa, niin tuonne ylös katolle, niin sinne tulee sitten vielä lumiesteet, eli ne laitto sinne sitten uudet laudat sitä varten, että ehkä saa sitten sen lumiesteet kiinni. Samoin tuon lipan noi punaiset vanhat pellit, mitkä nyt olisi vielä ihan hyvät, niin tulee vaihtumaan tuohon ruskeeseen. Ja se on edennyt tosiaan nopeasti. Niillä on hyvät telingit tuossa. Siellä kolme nuorta sälliä, niin kyllä se homma tuntuu sujuvan. Ei äijä kyllä pelota pätkälle. Se on se homma. €394 sitä nyt siinä sitten on alaa tosiaan tälle vanhalle puolelle, että jos laajennuksessa on vielä ok. Mutta tää vanhan puolen tää on kyllä niin huono. Etenkin just täältä päästä toi ylinpelti tuli. Siellä osa nauloista jo noussut, että ne pellit irvisti, että sopiva myräkkä kun sattuu, niin sieltä pian
voisi jo lähteä livohkaan niitä. Tässä on sitten näitä...
harjapeltiä ja noita reunapeltejä. No ilmeisesti tosta sitten noin päädyn. Tossa on sitten tuohon katokseen noin pikkupellit ja sitten täällä on nämä. Yhtenä pätkänä siis no vajaa 8-metrinen tää yksi pelti. Vekmanilta nämä pellit tosiaan tuli niin perjantaina auto toi. Elikkä tämä oli nyt tää meidän merkittävä hankinta ja tosiaan niin, ei niin paha hinta läheskään mikä silloin kun sitä eka tarjousta se kävi se yksi kaveri antamassa, niin se oli kyllä ei sellaisiin rahoihin, kun se sanoi, että 20-30 000. Mutta nämä on ihan ammattimiehet tähän hommaan, eli ei mikään joppariporukka, että Nastolasta tämä firma, suomalaiset kaverit veljeksiä. Hintaa kaikkineen, niin se oli 13 250 tai jotain tällaista. Nyt ihan eurolleen muista, mutta 13 000 vähän päälle kuitenkin tulee nyt hintaa tälle. Et siinä on nämä kaikki pellit, ruuvit ja sitten toi työ. On niin kuin jo sellainen hinta, että ei enää tunnu ihan mahdottoman pahalle. Se kannatti kyllä hyväksyä sellainen tarjous. Joo. Mutta tämä on nyt tässä vaiheessa, tämä eka päivä, ensimmäisen päivän puolespäivässä ollaan. Katsotaanpa kuinka tämä tästä sitten tulee etenemään. Niin, nyt ollaan sitten seuraavassa päivässä ja ne on kerennyt jo täältä Lantalan puoleltakin, niin kaikki pellit poistamaan. Tää täytyy nyt tehdä ilmeisesti silleen, että ne täytyy tästä kulmasta kuskata vissiin ne pellit kaikki. Niiden piti purkaa kaikki sieltä ekana pois. Siinä ne on nyt sitten levät. Tästä voitais oikeastaan ihan... No tuolla näkyy, kun on pelti ylösalasi, niin se on ihan... Ja hyvän näköinen siltä alapuolelta. Et näähän on ollut ilmeisesti sellaiset pellit, että tähän on sudittu joku tällainen punainen maa. Niin, Ipsukin on tutkimassa. On! Ipsu tarkistaa. Että tuon näköinen on värekatto ollut joskus aikoin. Elikkä ton pihan puolen saivat tän tehtyä. Mustikatto on niin tarkkana, että mitä meidän kodille oikein tapahtuu. Hirviäkö sinne enää mennä ollenkaan? Ei kai sit vaan pureta pois.
Me vaan puran meidän kotia pois. Nyt meillä sitten on tuossa navetan vanhassa osassa niin uusi katto. Tai uudet kattopellit. Molemmilla lappeilla. Eipä niillä kolmella sällillä siinä mennyt kuin 2 päivää. Että kyllä ne rivakasti teki. Ja sitten tietysti on tällä, mikä tässä on tää katos, niin siinäkin. No käydään nyt katsoa tuolta toiselta puolelta. Aurinko just varmaan tosta nyt sit tietysti on aika pahasti. Tälle puolelle niin on toi ilmastointitorvi. Siihen jäi toi vanha kaulus. Mutta sinne yläpuolelle sitten nuo lumiesteet. Mä en tiedä nyt näkyykö tästä, mutta siellä on yhtenä talvena vähän päästä ruttuun menemään tosta toi. Mutta sitten siellä tarvitsee aina muistaa käydä niitä lumia tiputtamassa, mutta nyt kun siellä on nuo esteet, niin nyt ei pitäisi olla sitä vaaraa. Siellä tintit jo tutkimassa. Ja mitäs mä nyt sitten, ei mulla oikeastaan ole kuin pelkkää hyvää sanottavana niitten touhuista, että tää jäi tosi siistii kuntoon tää maisema täältä, että tännehän ne heitteli niitä pellit, mut kun tänne toittiin lavat, niin ne kasas ne pellit sitten niille. Ne olis vienyt ne poiskin, mutta Timo meinas, että jätetään itellenne. Mä tiedän, onko se jotain suunnitellut niille käyttöön, mutta kuitenkin olis vienyt poiskin ne, jos olis niin halunnut. Sieltä jostain pellin alta oli näköjään tollai tintin pesä löytynyt. Tällaisilla nauloilla ne vanhat pellit oli siellä sitten kiinni ja nyt nämä uudet pellit sitten tuli tämmöisillä ruupeilla. Ne jätti tosi siistiä kuntoon, niin kuin mä sanoin, niin paikat. Ja mitä mä seurasin, niin kyllä ne taskuu aina sitten vanhat naulat laitto, mutta väkisinkinhän siinä voi välillä joku karata. Niin nyt nämä 3 naulaa plus tämä ruuvi, niin sitten löytyi tästä lantalasta, kun katsottiin, että onko tänne tippunut mitään. Nämä 3 naulaa ja toi ruuvi tosiaan löytyi täältä lantalasta sitten. Ja täältä etupuolelta niin 1 naula löytyi. Että ei ollenkaan paha minun mielestä. Ne sai säästettyä nämä mun viljelyksetkin, että kaikki, mikään niistä ei kärsinyt, että on kyllä ne hyvin otti huomioon. Ja tosiaan niin kaikki pakkausjätteet ne vei pois, mitä ei jäänyt meille. Kun muutama ruode tonne tartti vaihtaa, niin ne oli tässä sitten siististi kasassa.
Ja minun mielestä tekivät homman kyllä tosi hyvin. Että silleen oli kyllä. No oikeastaan kaikin puolin meni tosi hyvin. Että nyt vielä tietysti sitten ilmatkin suosi. Ja sen mä voin vielä sanoa, että ne kyllä tosi hyvin otti huomioon myös ton, no siis noi lehmät. Että kun niitä tossa piti ottaa navettaa ja laskea ulos, niin vähäiseksi aikaa sitten keskeytti hommansa, että koska ei ne lehmät ei oikein siitä räminästä tykkää, etenkin just kun ne niitä peltejä heitteli alas. Niin. Ihan fiksut kaverit oli kyllä kerta kaikkiaan. Et mä oikeastaan ihan voisin antaa suosituksen, jos jollain on tarvetta kattoremontille tai nää tekee myös LVI-hommia. Niin siinä olisi kyllä vahva yläpeukku tälle porukalle kyllä. Vaikka mä mitään tästä nyt sitten hyödy, että mä kehun niitä, että ei ole mitään maksettua mainosta, että ihan puhtaasti tämän oman kokemuksen mukaan. Niin, voin kyllä hyvillä mielin suositella, että tälleen. Eipä tässä nyt vissiin tämän kummempia sitten. Aikaisen sitten tulee näyttämään, että kuinka hyvin pellit pysyy, mutta hipsun kion. Tää hipsun kiolla. Joo. No niin. Joo. Eipä tästä nyt sitten tän enempiä. Kyllä tuossa tullut aika lailla kaikki sanottu. Oli kyllä hyvä homma, että sen sai nyt tekoon. Että, nyt sen pitäisi sitten taas siinä muutaman vuosikymmenen ainakin katon puolesta kestää tämä rakennus.